Morjesta, ja nyt olisi tällä kertaa tämmöistä erikoisempaa viinaa maistelussa. Tämmöistä näkyy olevan alkohyllyllä, ja viimeinen pullo oli vielä perkele hyllyssä. Elikkä Otka Electricity, ja tämä on maustettua viinaa, puolalaista. Ja täällä mukaan sanottaa, että pitäisi maistua salamalle tämän juoman. Se pääsi mielenkiintoista. Sähköistä juomaa. Ja tämä oli Alkon tilausvalikoimassa, niin ei varmastikaan kovinkaan monessa myymälässä tätä. Tätä kannattaa käydä kysymässä, jos kiinnostaa paikallisesta myymälästä, missä sitten asutte. Mutta 18,60 tämä pullo maksoi. Joo. Pitäisi olla mukaan tajunnan räjäyttävä maku tässä. Mahtaakohan olla tuommoista sinivioletti. Joo. No joo. Ei tämä niin ihmeellistä ole. Alkoholi maistuu läpi. Sitten on semmoista jotain niinku marjaa, jotakin mustikkaa tai semmoista karamellia tai semmoista makkeutta. Pikkusen on semmoinen kirppeä vivahde tässä, mutta ja lämmittääkin kurkkuu ihan kivasti. Kyllä tämä on ihan jees. Vähän semmonen niinku tulitteleva, semmonen poltteleva tunne. Koska tämä on vain 30. Se ei voi pelkästään alkoholista tulla se polte, että tässä on jotakin muutakin. Tuossa on tuommoisia pariston kuvia tuossa. Ja salaman kuvia ja hehkulamppua sun muuta tuossa etiketissä. Tässä on jotakin semmoista jännää. Kieltämättä vähän semmoista niin kuin sähköistä tunnetta. Jos ottaa joskus 9 voltin batteria kielen kokeilu, niin vähän niinku semmonen mielikuva tulee pikkusen tästä, että tässä on jotakin semmoista jännää tulittelevaa maustetta mukana. Mutta ei niin ihmeellinen, mitä alun perin luulin. Mutta ihan jännä kuitenkin. Joo. Pitäisköhän tälle antaa semmonen 7/10. Tai maksimissaan 7/10. Ei tämä nyt ihan mitään herkkua ole, mutta ihan juotavaa. Ja semmonen kiva. Tai kiva ja kiva, mutta semmonen jännä tuletteleva tunne tulee suuhun tästä. Sähköinen maku. Joo, max 7/10. Otka Electricitylle.